Jumalan, meidän Isämme ja Herran Jeesuksen Kristuksen armo ja rauha teille, jotka olette kokoontuneet tähän Jumalalle pyhitettyyn paikkaan ja teille, jotka osallistutte tähän Jumalan palvelukseen television ääressä. Palveluksemme, jolla tahdomme ylistää pyhää nimiäsi, tämä on sydämemme rukous Jeesuksen rakkaan vapahtajamme nimessä. Amen. Parin vuoden kuluttua halusin jotakin vähän enemmän. Ei enää houkutellut rento leirielämä Kallioniemessä, vaan nyt täytyi saada jo irti enemmän aiheesta Raamattu ja usko. Oli paljon kiinnostavia asioita, joihin olin saanut vastauksia kirkkoreisun Raamattutunneilta ja monista keskusteluista ystävieni kanssa. No niin, kiitos tästä innoittavasta laulusta. On se mahtavaa, kun saamme olla kerran yhdessä sillä Jumalan valtakunnassa riemutsemassa. Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön rakastavat kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.